Mites toi sinkkuosasto, tuleeko ennen sitä enää mitään sitten? Ennen sitä ei tuu sinkkuun, mutta sen jälkeen, niin kun albumin jälkeen tulee armoton tykitystä luvaa. Mites toi ulkomaalle meno sitten? No se on niin kun menossa, mutta se etenee hitaaseen rauhoiseen tyyliin. No, niin kun Set You Free, eli edelleen sinkku, mikä oli Suomessa parhaimmillaan 7 viikkoa lista ykkösen. Se on nyt niin kun, se on julkaistu Pohjoismaissa, seuraavana Australia julkaisee ja sitten Saksa ja Ranska. Siis Kimmo Kauppinen, K-System. Ei se Darude ole ainoa jätkä, joka Suomessa saa musiikkia tehdä. Samoin.